Joo, hyvää iltaa munkin puolesta. Mä en ota kantaa nyt keskusteluun Karjalan palauttamisesta, vaan siitä, että miten sitä käsitellään, mitä sillä keskustelulla halutaan Suomessa tuottaa, minkälaisia mielikuvia ja mihin se perustuu, mikä sen tavallaan symbolinen merkitys Suomessa on. No niin, mitäspäin tämä nyt taas toimikaan? Näin päin, hyvä. Ja mä keskityn tässä omassa esitelmässäni viimeiseen suureen Karjala-keskusteluun, joka Suomessa toistaiseksi on käyty, tai Karjala takaisin keskusteluun, palauttamiskeskusteluun 2007. Kainuun Sanomissa julkaistiin syksyllä 2007 sellainen juttu, jossa kirjoitettiin, että presidentti Koivisto perusti 1991-1992 työryhmän laskemaan ja valmistelemaan Karjalan palauttamista välittömästi Venäjän hajoamisen jälkeen, ja että sille laskettiin hinta 10 miljardia ja että venäläiset olisivat olleet valmiita sen myymään. Ja tässä tapauksessa me puhutaan nyt siitä Karjalasta, joka liittyy näihin äsken kysyttyihin sotiin, viimeisiin sotiin, talvisotaan ja jatkosotaan, toiseen maailmansotaan. Karjalasta puhuttaessa Suomen historiassa, ja kun puhutaan Karjalan merkitystä Suomelle, Suomen identiteetin rakentamiselle, itseymmärryksen rakentamiselle, itsenäisyyden rakentamiselle, niin silloin me puhutaan monista muistakin Karjaloista kuin tästä niin sanotusta menetetystä Karjalasta. Silloin voidaan puhua myöskin tästä aika usein ja itsenäisyyden jälkeen välittömästi tästä Itä-Karjalasta, ja puhutaan sitten tietysti suurimmillaan tästä Suur-Karjalasta, ja jotkut puhuvat tietysti silloin aikanaan siitä Uralillekin asti menemisestä. Eli tämä Karjala-keskustelu sinänsä, tästä Karjalan palauttaminen ja Karjalan keskustelu, niin on aika monitasosta. Meillä pitää aina täsmentää, että mistä Karjalasta milloinkin puhutaan, kun puhutaan. Ja mä puhun nyt tästä sodissa hävitystä Karjalasta. Tämä kuva on otettu juuri niihin aikoihin, kun tätä keskustelua sanotaan käydyn presidentti Koiviston tieten Jeltsinin toimesta. Mä pikkasen perkaan sitä, että mitä tämä keskustelu, tämä Kainuun Sanomien uutinen tuotti, minkälaisia ulottuvuuksia se tuotti tähän suomalaiseen, meidän Suomen omaan itseymmärrykseen ja keskusteluun. Ensinnäkin puhutaan sen symbolista ulottuvuuksista, niin mä jaan ne 3 osaan. Se, minkä takia Karjala-keskustelu syntyy säännöllisesti noin 10 vuoden välein, Karjala takaisin keskustelu tai Karjala-keskustelu laajemmin ottaen, niin se johtuu aika paljon siitä, että se on ollut merkittävä alue Suomen itsenäistymisen, tai niin kuin tuo Marian esitelmän aikana jo kävi ilmi, niin ennen Suomen itsenäistymistä se on määrittänyt sen vieraan ja oman välistä rajaa, ja se on ollut tämmöinen myöskin henkien taistelualue. Se on ollut alue, jolla on vedetty rajanveto, selkeä identiteetin rajanveto Venäjään, siihen meidän entiseen emämaahan, josta me ollaan itsenäistytty. Ja se on muodostunut myöskin sen fyysisen rajalinjan sinne Inhaan itään. Se on määritellyt konkreettisesti sen, mikä on Suomi-niminen isänmaa, jotka sitä kutsutaan, johon me identifioidutaan näissä Olkan kertomissa itsenäisyyspäiväjuhlissa. Se on tarkkaan määritelty alue. Mutta Karjala on ollut aina vähän tämmöinen kiistanalainen läpi historian. Ja sen takia, että se on säilynyt sellaisena monestakin syystä ihmisten mielissä, sekä kulttuurisesti että sitten näiden sotien vuoksi myöskin tällä tavalla niin kuin aluekysymyksenä, kiistanalaisena, se on syvähistoriallisessa kansanhistoriakulttuurissa, niin se tuottaa sen, että siellä on olemassa semmoinen valmius meidän yhteiskunnassa, ihmisten mielissä, valmius nostaa ja ottaa se Karjala-keskustelu aina esille, kunnes se sitten lässähtää.
No toinen on se, että tämä 2007 keskustelu, niin se tuotti, ja tämä menetetyn Karjalan keskustelu, niin sehän tuottaa tämän meidän kansallisen vanhan historiatulkinnan, joka vielä oli muun muassa enemmistön historian professorittenkin tulkinta Suomen erillissodasta, Suomen sodasta vapauden puolesta, sitä mitä noissa itsenäisyysjuhlissa puhutaan, ja toisen maailmansodan tulkinnan kansallisesti koettuna vääryytenä, johon ei sisälly se tulkinta liittolaisuudesta Saksan kanssa, eikä siitä, että me hävittiin sota. Tai kuten Tuntemattomassa sanottiin, että miten se nyt menikään, että se suuri ja mahtava Neuvostoliitto oli ykkönen ja Suomi tuli hyvänä kakkosena. Mutta joka tapauksessa se Karjala-kysymys tuottaa aina tämän toisen maailmansodan kansalliset vääryydet Framille keskusteluun. Ja kolmas on sitten se, että Karjala-kysymys ja erityisesti tämä menetetyn Karjalan kysymys tänä päivänä, niin se nostaa esille ja tarjoaa tilan tälle keskustelulle Suomen idänpolitiikasta, kritiikin suomettuneisuuden politiikalle, ja erityisesti tämä 2007 esille noussut keskustelu tuotti sen hyvin selvästi, mutta tietysti myöskin nämä aikaisemmat. Ja nämä on ne kolme ulottuvuutta, jotka tästä Karjala takaisin keskustelusta tai Karjala-keskustelusta hyvin selkeästi tulevat esille. Mä käyn lyhyesti nämä läpi, että keskustelullekin jää aikaa. Yritän olla tiivis. Mitäs sille nyt tapahtuu? No niin. No, se, että tämä 2007 tämä keskustelu nousi, se nousi myöskin 1994 esille ja se nousi siinä välilläkin kertaalleen esille, niin se johtui tietysti siitä, että historiaa tulkitaan aina tavallaan tulevaisuusodotuksista lähtien. Se on tyypillistä tämmöistä historian poliittista käyttöä. Jos me tulkitaan toisen maailmansodan lopputulosta ja Karjalan menettämistä, niin tämä Neuvostoliiton romahdus tarjosi valtavan otollisen ikkunan sille tulkita, että okei, meidän tulevaisuuden perspektiivi on se, että Neuvostoliitto on romahtanut, Baltian maat on itsenäistynyt ja neuvostotasavallat on itsenäistynyt, miksei Karjala voitaisiin palauttaa? Kaikki muuttuu. Koko Eurooppa yhdentyy ja Jeltsin ja entinen Neuvostoliiton raunioille syntynyt Venäjän johto lähti integroitumaan Eurooppa-integraation tielle. Nyt tästähän tulee tämä. Ja tämä oli tietysti semmoinen, ottaa huomioon tämä meidän historian ja tämän Karjalan epäselvän aseman tässä meidän mielen maisemassa, niin se tuotti sen historian uudelleen tulkinnan mahdollisuuden, sitä toisenlaista tulevaisuutta nähdä. Eihän kukaan Neuvostoliiton aikana, kukaan täyspäiväinen realisti ajatellut, että ainakaan ilman sotaa sitä takaisin otettaisiin. Ja silloinkin niin piti aika monta suomalaista yhtä venäläistä vastaan olla, että se olisi onnistunut, mutta että tässä tilanteessa tämä muutti asetelman. Ja sitten sitä vahvisti se, että nämä uuden Venäjän johtajat, niiden kritiikki neuvostojohtoa ja Stalinia kohtaan perestroikasta lähtien, niin sehän tuotti sen Jeltsinin vahvistamana sen ajatuksen, että kun kritisoitiin niitä vanhoja vallanpitäjiä ja niiden toimintaa, niin totta kai se tuki sitä suomalaisten ajattelutapaa, historian tulkintaa koetusta vääryydestä, aluemenetyksistä, jotka pitäisi jotenkin hyvittää ja korvata. Varsinkin kun Jeltsin 1994 sitten vielä viipurilaiselle Ahtisaarelle, Suomen presidentiksi valitulle, niin meni tokasemaan, että se oli melkoinen vääryys se Stalinin operaatio, että se ne alueet otti. No Jeltsin tuli hyvin nopeasti sitten neuvottiin, joko se oli 97 jo selvinpäin tai avustajat niin osasi neuvoa sille, että miten politiikkaa Venäjällä johdetaan, ja se totesi, että ei, rajakysymyshän on tietysti ratkaistu jo, että eihän siihen enää palata. Mutta tämä kaikki tietysti tuotti sen ikkunan ja tilaisuuden sille, että Suomessa koettiin mahdolliseksi ja ajateltiin, että olisi ollut mahdollisuus käynnistää tämä Karjalan palauttaminen takaisin
Suomelle, menetetty Karjala, sodassa menetetty Karjala. No, Kainuun Sanomat kirjoitti tosiaan elokuussa 2007, että Koivistolla oli tämä työryhmä, joka laski, että hinta olisi 10 miljardia ja tulkinta oli, että kun Burbulis, Jeltsinin neuvonantaja, niin käväisi Suomessa, niin että se olisi vihjassu ja siihen, että Venäjä on valmis myymään ja että muitakin viestejä olisi tullut. Tämä perustui tämä Kainuun Sanomien artikkeli nimettömien henkilöiden lausuntoihin. Myöhemmin niin se juttu alkoi elää sitten pitkin syksyä, niin sitä täydennettiin sitten erilaisilla muiden toimijoiden haastatteluilla, mutta jälleen kerran niin Gennadi Burbulis oli ensin lausunut siinä Neuvostoliiton hajoamisprosessin aikana 1991 Venäjä on valmis palauttamaan Kurilien saaret Japanille. Ne halusi tietysti rauhansopimuksen Japanin kanssa, oli olemassa Kalifornian sopimus 50-luvulta, jonka perusteella Venäjä, kuten myöskin Putin aikanaan sanoi sitten myöhemmin, niin voisi luovuttaa 2 saarta sen sopimuksen mukaisesti Japanille ja sitten voitaisiin saada talous käyntiin ja Venäjä olisi voinut päästä kassakriisistä ulos. Tämä oli sen tausta. No Suomessa tätä meidän omaa tulkintataustaa vastaan tätä tulkittiin hieman toisella tavalla ja ajateltiin, että jos ne kerran on valmiit Kurilit luovuttamaan Japanille, niin kyllähän meille yhden Karjalan antaa. No sitten Suomi irtautui tietysti YA-sopimuksesta, tämä Baltia itsenäistyi, niin tämä tuotti sen kaiken kaikkiaan sen asetelmassa keskustelu tavallaan, kun näihin vedottiin, niin keskustelu vaikutti aivan ja artikkeli vaikutti hirvittävän uskottavalta. Burbulis antoi myöskin Helsingin Sanomiin haastattelun, jossa hän kertoi, että hän haluaisi keskustella Karjalan erityisasemasta, joka silloisten 91 se nyt oli sekin haastattelu. Silloin se Hesarin haastattelu tulkittiin ilmeisen oikein, että kysymys oli silloin ajatelluista mahdollisesti Viipuriin perustettavasta vapaakauppa-alueesta, josta on tänäkin päivänä aina silloin tällöin puhuttu erityiskauppa-alueesta tai jostain muusta, mutta tämän artikkelin myötä se sai uuden tulkinnan. Ja se uusi tulkinta oli se, että Burbulisilla olisi ollut takataskussa Jeltsinin paperi, jolla se olisi ollut valmis sitä kauppaa hieromaan sitten. No, nämä hyödynnettävät historiakertomukset tässä keskustelussa, joka kävi tästä Kainuun Sanomien aloittamasta artikkeleiden sarjasta hyvin selkeästi ilmi, niin on se, että Karjala on osa, se alusta, johon tämä rakentuu, on se, että Karjala on osa Suomen kansallista syväkertomusta ja identiteettiä. Se on eri historian vaiheessa on puhuttu vain eri Karjaloista, mutta tässä meidän yleisessä keskustelussa puhutaan aika usein vaan siitä Karjalasta, ja siinä on se kansallisromanttinen Karjala, Itä-Karjala, kalevalainen Karjala, ja siellä on Kannasta ja Ilosta Viipuria ja Terijoen hiekkarantoja, ja siellä on vaikka mitä. Menee aika usein yleisellä tasolla sekaisin, ja siitä, että se on osa Suomen identiteettiä, mutta siinä mielenmaisemassa jossain määrin kiistanalainen, epäselvä alue, niin ikään kuin yhteismaata, niin se tuottaa tällaisen hyvän hedelmällisen alustan ylläpitää tätä keskustelua ja se keskustelun nousemiselle. No, se Karjala on todiste myöskin siitä tässä kertomuksessa nyt sitten sotiin liittyvissä kertomuksissa, että se on tätä toisen maailmansodan vääryyden historia. Se peittää sen modernin historian kertomuksen tulkinnan siitä, että Suomi joutui ja jäi sinne hävinneiden puolelle ja se tuottaa ja uusintaa sitä kertomusta tästä Suomesta sodan uhrina ja sitten siitä yleiseurooppalaisesta historiasta, niin se ikään kuin sulkee silmänsä siltä ja siihen kuuluu se ajatus siitä, että tämä oli tämä vääryydellä vallotettu vallottajan aggressorin vallottama alue, tämä Karjala, ja sen takia se antaa Suomelle moraalisen oikeuden vaatia Karjalaa ja hyvitystä. Ja silloin sitä hukkuu se kertomus, mitä britit toistaa, mitä amerikkalaiset toistaa, mitä saksalaiset toistaa, ranskalaiset toistaa, liittoutuneiden voitosta Natsi-Saksaa ja sen liittolaisia vastaan. Ja kiistattomasti tehdyistä rauhansopimuksista, joihin ei kosketa. Ja kolmas on tietysti se, että se antaa
sen ainesosana, sytykkeenä ja välineenä tämä Karjala-keskustelu, se tuottaa myöskin sen kolmannen kysymyksen, kritisoida tätä Suomen virallista ulkopolitiikkaa pitkin matkaa 50-luvulta tähän päivään asti, joka on, jotkut nimittää reaalipolitiikaksi ja jotkut nimittää sitä sitten suomettuneisuudeksi. Tässä Kainuun Sanomien artikkelisarjassa niin syyksi, miksi tätä Neuvostoliiton hajottua Karjalaa Koivisto ei ryhtynyt vaatimaan takaaksi, häntä arvosteltiin siitä, että hän oli niin suomettunut poliitikko, hän ei ollut tarpeeksi rohkea ja että hän, kuten tunnettua, niin hän tuki Karpatsovia, piti yhteyksiä Karpatsoviin ja vastusti, ja tämä ei ole taas tunnettua, mutta se on tulkittu niin, että vastusti myöskin tällä tavalla Baltian maiden tai ei tukenut Baltian maiden itsenäistymistä. No tässä tietysti unohtuu se, että niin teki myöskin George Bush, isä Bush Yhdysvaltojen presidenttinä. Kaikki pelkäsivät ydinasevaltion hajoamista ja näkivät mieluummin vakaan hallittavissa olevan Neuvostoliiton kuin sisällissotaan ajautuvan Neuvostoliiton. Mutta että tämä tarina taas, tämä tarinapuoli ei kuulu sitten tähän, koska se ei sovi siihen kuvaan. Ja silloin siinä tulee tämä opportunistisen myöntävyyspolitiikan syy ja kolmantena ulottuvuutena sitten tämä kansainvälisen ikkunan umpeutuminen, kun Suomi päätti liittyä Euroopan unionin jäseneksi, niin silloin piti unohtaa aluevaatimukset Venäjälle, koska Euroopan unionin jäsenyyden ehtona periaatteessa oli, ettei ole avoimia rajakiistoja naapureiden kanssa. Se, mitä me tiedetään tästä koko tapauksesta, oliko työryhmää vai ei, Koivisto kiisti alusta asti sen olemassaolon ja sen, että olisi ollut mitään laskelmia ja ostopyrkimyksiä, aikomuksia tai että olisi ollut mitään viestejäkään Karjalan palauttamisesta. Purpuliksen haastattelu tulkittiin tätä uutta väitettä vasten hyvin eri tavalla vapaasti verrattuna siihen, mitä se Hesarin haastattelu oikeasti antoi ymmärtää ja miten se silloin tulkittiin. Ja sitten kun tulkittiin myöskin tuon aikakauden toimijoita, niin kukaan niistä ei vahvistanut, että mitään tällaista Venäjän puolelta olisi ollut sen enempää valmiutta kuin aikomusta kuin keskustelujakaan Karjalan myymisestä tai palauttamisesta Suomelle. Se, mitä näistä suurlähettiläs Deryabinista ja varapresidentin neuvonantaja Andrei Fjodorovista saatiin irti, oli se, että ne vahvisti, että huhuja on ollut ja joskus jätkät oli saunareissulla kassakriisin aikana pohdiskellut, että mitenhän näitä, että olisikohan tässä, jos saataisiin näitä alueita muutettua rahaksi, mutta eihän siinä ole mitään tolkkua, eikä se on täysin epärealistista, ei yksikään Venäjän presidentti eikä johto voi alueita kenellekään luovuttaa tai myydä, eikä tule myymään. Eli tässä suhteessa vaikuttaa siltä, ja se kysymys oli, että miksi yksi aika pienen lehden Kainuun Sanomien artikkeli sai näin valtavan kohun. Se hallitsi koko meidän syksyä 2007 Venäjä-suhdekeskustelua. Se täytyy johtua jostain muusta kuin siitä, että se oli Viirre. Juhani Viirresköhän se nyt oli. Niin se taustalla täytyy olla ikään kuin tämä Suomen tämmöinen historiakulttuurinen Karjala-kysymys ja tämmöinen syväkulttuurinen näkemys siitä Karjalan asemasta ja nämä asiat, jotka tämä väite, jolle ei saatu vahvistusta oikeastaan mistään sitten, niin nosti ilmaan ja esille ja antoi sille siivet jatkaa sitä keskustelua hyvinkin pitkälle. Ja ne oli ne mun näkemyksen mukaan ne 3 ulottuvuutta, symbolista ulottuvuutta, jotka kantaa. Ja mä en lyö vetoa, mutta veikkaan, että vaan tässä nyt vähän aikaa päästään eteenpäin, niin en tiedä, olisiko sitten vaikka ensi vuonna jo seuraavan keskustelun aika. Kiitos.